Morjens! Jos olet syntynyt mieheksi, olet mies. Jos olet syntynyt naiseksi, olet nainen. Tällä planeetalla ihmiset syntyvät miehiksi tai naisiksi. Kaikki muu väite on mielestäni sairasta paskaa. Koska yhteiskunta koululaitoksen kautta sairastuttaa nuoriamme jollain muun sukupuolihötällä, on sanottava, että kyllä tämä on sairas yhteiskunta. Siksipä poliitikkona. Kyllä minä haluan normaalin Suomeni takaisin. Perkeleen.